Luonnontuotealan toimialapäällikkö Anne Ristio, ja mitä alalla tapahtuu nyt? Kotimainen kysyntä on edelleensä kasvussa ja samoin vienti vetää. Eli kyllä tämä terveysmegatrendi vaikuttaa koko ajan ja yrityksien osalta tilanne näyttää sikäli hyvältä, että tuotteille on menekkiä sekä kotimaassa että ulkomailla. Sitten vähän haastavampaa on se, että meidän raaka-aineketjut ei tällä hetkellä ole vielä siinä kunnossa, että täysin pystyttäisiin vastaamaan kysyntään. Kun nämä saadaan kuntoon, niin varmaan ne loputkin investoinnit, patoutuneet investoinnit, niin toteutuu. Eli alalla on tehty viime vuosina paljon tämmöistä kapasiteettia lisäävää investointia, mutta edelleen se esimerkiksi jatkojalostukseen liittyvä investointia on paljon suunnitteilla. Ja tehdään työtä niiden eteen, että nekin saadaan tehtyä, niin tulevaisuus näyttää oikein hyvältä.